Moikka tuoksuttelijat. Dulce tarkoittaa espanjaksi suomen sanoja makee, pehmeä, sokerinen, ihana. Ja Costa Maurin Dulces on, niin kuin nimi viittaa, tosi makea tuoksu. Nuoteissa on muun muassa vaniljaa, mantelia, myskiä ja kookosta. Ehdottomasti tämä on myskinen tuoksu. Costa Maur on firma, joka on tai perustuu, päämaja löytyy Los Angelesista. Nenä mulla ei valitettavasti ole tiedossa, mutta laitan teille kyllä linkin tuohon alle, mistä voitte päästä suoraan Lakisäntien sivulle katsomaan tämän tuoksun. Tämä on äärettömän feminiininen, parhaiten sopii sellaisen niin kuin kuumaan kesäpäivään. Kesällä mä tätä olen käyttänyt. Ja parhaiten tämä voi kuvitella niin, että otatte Calvin Klein One Shockin naisten version valkoisen pullon. Poistatte siitä sen aprikoosisuuden ja heitätte tilalle tosi, tosi paljon kookosta ja myskiä. Ja lisätte siihen sellaista niin kuin, tosi oikein niin kuin, tiheätä imelyyttä. Niin silloin Costa Maurin Dulces on melkeinpä valmis paketissa. Erittäin mantelinen. Mulle tulee jotenkin värivalkoinen mieleen tästä hajuvedestä. Kesto noin 5 tuntia. Pehmenee erittäin sellaiseksi elusive, sellaiseksi, miten mä sanoisin, sitten tulee sellainen ihotuoksu. Ja santelipuu täällä on pohjalla. Ja tosiaan lakisent.com tarjoaa Dulcestia ihan ensisijassa. Moi moi!